Terve! Meillä on olutvarustelussa tällä kertaa tämmönen Shimain Blue Prestra-pistes Bière Brassée en Belgique à la Baie de Scourmont. Ja tämä on erittäin arvostettu ollut yleensäkin ja itsekin tykkään tästä hyvin paljon. Mutta nyt nautitaan se tämmöisessä mukavassa ympäristössä. Alppipuistossa, joka tietenkin on yksi tyylikkäämpiä paikkoja koskaan. Ja 9%, 0,33 litraa, belgialaista. Ja ei siinä. Testiin menee! Oi että kun ei kuohunut onneksi, mutta hieman tulee tuolta vaahtoa tuolta, mutta ei se haittaa, jos hieman tulee, koska ei hieman haittaa paljon mitään. Oho. No. On se kyllä hyvä ollut, siis tää on niinku 9%, mutta mä sanoisin, että alkoholi ei maistu kovin vahvasti, että ehkä 6% uskotaan heittää, jos niin ottaisi ihan randomisti huikkaa. Erittäin tämmönen mukavasti makea, mutta ei mitenkään liian makea ollenkaan. Ja tietenkin kun tää on heilunut tuolla repussa vähän aikaa ja vähän ehkä vaikuttaa. Sanoisin, että hyvin sininen.